Raamatun sanaa heinäkuun 8. päivällä. Tuomarin kirjasta 16. kirja 6. jae. Ilaise minulle, missä sinun suuri voimasi on ja miten sinut voidaan sitoa ja masentaa. Herra antaa meille voimaa joka päivä, kun sitä häneltä pyydämme. Se perustuu Jumalan lupaukseen. Hän on luvannut meille antaa voimansa omillensa joka päivä. Ja myöskin Jumalan kunnia on kysymyksessä, että hänen kunniansa on siinä kysymyksessä, että hänen palvelustehtävänsä voidaan toteuttaa hänen voimassansa. Hän antoi Kristuksellekin voimaa mennä ristin puuhun ja kärsiä siellä monta tuntia suuria tuskia meidän syntiemme tähden. Ja niin Jumala antaa meille tänäkin Kristuksessa voimansa, ettemme omassa voimassa enää vaeltaisi, jotka olemme saaneet uudesti syntyä, vaan Kristuksen voimassa. Ja voisimme häntä palvella sillä tavalla ja olla hänen rakkautensa kohteena, myöskin lähimmäisiä auttaa ja palvella Jumalan voimassa. Kiitos Herra, että annat tänä päivänä meille tätä voimaa ja me jaksamme tämänkin päivän vaeltaa kaikista vaikeuksista ja sellaisestakin huolimatta. Ja voimme myöskin palvella ja auttaa lähimmäisiämme monella tavalla ja olla myöskin heidän lähellänsä ihan niin kuin ystävinä. Kiitos Herra, että olet tänäkin päivänä lähellämme ja kanssamme ja asutkin meidän sisimmässämme. Jeesuksen nimessä. Aamen.